yksi star. Tämä minuutti menee, hyvin menee. Kaksi minuuttia täynnä. Siinä on suunnattu puoliväli. Onko mä kaikkien liitä tässä? Liivää varmaan. Se oli se 4 tuli täyteen. Kohta saat laittaa kättä. Vähän enemmän niin on jaloista, jos on jaloista enemmän apuja. Vaan. Sitten 20 sekuntia enää. Miten menee?
kuuskuja. Mä tein loput sulla näkyville. Mä tein ton loput sulla näkyville, että mun oli helppo katsoa sitten, jos mä en muistanut, että mitä on seuraavaksi. Se oli hyvä, niin kun se oli matkavaa tulla aina. Tää puolessa välissä kaikkea, mutta mun suhtus päässä myös seuraavaksi, mitä tuli. Hyvä. Ensimmäinen minulta on selvitty.